Tervetuloa perjantain suureen pizzatestiin ja tänään meillä on vuorossa ravintola Le Bonne Kuusankoskelta. Tän perjantain pizzatestin konsepti on hyvin yksinkertainen. Joka perjantai mä haen uudesta pizzeriasta sen paikan halvimman ja kalleimman pizzan. Sitten me maistetaan niitä, annetaan niille arvosanat ja noista arvosanoista lasketaan keskiarvo ja se on sitten tän pizzerian yleisarvosana. Tää pizzeria Le Bonne sijaitsee tuossa Kuusankosken keskustassa Valtakadulla. Tää on saanut oikeesti todella hyvät Google-arvostelut 4,8 tähteä 5, eli nyt on odotukset korkealla. Eli Le Bonnen halvin pizza oli jauhelihapizza ja se maksoi 12 € ja mun on pakko sanoa, että tää näyttää kyllä todella hyvältä. Aika ohkaisen näköinen pohja ja hyvä paisto ja siis erittäin hyvä ulkomuoto tällä pizzalla kerta kaikkia, kattokaa nyt. Ja Le Bonnen kallein pizza oli tällainen erikoisuus kuin savuporo. Ja tässä on niinku, no vissiin savuporoa ja puolukkahilloa ja jotain soossia. Mitä toi on? Jotain juustoa. Toikin näyttää ihan superhyvältä. Juustoa on kyllä hyvännäköinen lätty tämäkin. Ja tää maksoi 14,5 €. Eli kovaa settiä. Tossa ja tossa. No, vittuuks tässä nyt sen ihmeempää? Nyt aletaan maistamaan. Turha tässä nyt sen enempää länkyttää. Nyt otetaan vaan jauhelihapizzasta eka pala. Ja maistetaan ja arvostellaan. Jumalauta. Ihan superhyvää. Nyt on hyvä. Todella rapea, ohut pohja. Nimenomaan kun tää on ohut pohja. Sitten on sopivasti täytteitä. Hyvä paisto. Miten jauhelihapizza voi olla näin hyvä? Pakko sanoa, että tää, en paljasta vielä numeroa, mutta tää menee kyllä todella kärkeen kaikista jauhelihapizzoista, mitä on ikinä syönyt. Vielä kylmä sandelsi tähän kylkeen. No niin, sitten annetaan jauhelihapizzalle arvosana. Laitetaan se tänne piiloon, ettei spoilata toisillemme. Okay. Arvosana annettu. Ja sitten olisikin vuorossa 14,5 € savuporo pizza, jos on puolukkaa, jotain juustoa ja luultavasti sitä savuporoa. Siis tää näyttää nyt ihan on kyllä superhyvälle. hyvän näköinen lätty. Mutta tää puolukkahillo pizzas, niin en tiedä miten toimii. No niin. Oota vähän. Ja savuporo menee testiin nyt. Okei. Tässäkin hyvä pohja. Aika hyvä makeeta. taikina. Aika makeeta toi, kun siinä on se hillo. Puolukkahillo dominoi aika pahasti tätä makua. Siis mitä tää on tää valkoinen? Mitä se oli? Kai se jotain mozzarellaa on. Vähän erikoinen on makukoostuma. En ole ennen niinku tällaista syönytkään. Tosi hyvä, jos tykkää puolukkahillosta. Se on aika dominoiva tässä setissä. Niin on. Kyllä mä voin sanoa, että kyllä muilla pizzerioilla on aika kova nousu tässä, jos meinaa tämän voittaa. Tää on ihan superhyvää tääkin. Tässä ei niinku, mä en savuporoa maista juuri mitenkään, mutta No höpö. nyt on maisteltu savuporo, pizza, todella erikoinen, niin annetaan sille nyt arvosanat. Mun pitää nyt vähän vielä miettiä. No, mulla on aika selviö. Mä tykkäsin kyllä tosi paljon. Pakko sanoa, että tää Le Bonne oli kyllä todella hyvä. Mä en oo aikaisemmin siellä käynytkään pizzaa syömässä, enkä käynyt nytkään, vaan tilasin himaa. Mut siis lätyt oli todella hyvä. Tää oli hyvä aloitusjakso tähän, koska nyt on rima todella korkealla. Ja sitten katsotaan, mitä annettiin nyt arvosanaksi. Eli aloitetaan nyt tosta jauhelihapizzasta. Mä annoin sille 9 pistettä. Oli oikeesti todella... Mä annoin tälle 9. Tää oli oikeesti todella hyvä. Yksi parhaista jauhelihapizzoista, mitä oon syönyt. Mä oon samaa mieltä, että mä en ole varmaan ikinä syönyt noin hyvää jauhelihapizzaa, joten mä annoin sille ihan täyden 10. Ja sitten arvosana savuporo pizzalle. Sä saat aloittaa kertomalla. No mun mielestä oli kans ihan superhyvää.
mutta oli mun mielestä aika erikoinen. Niin mä annoin 8. Savuporo pizza oli sen verran erikoinen setti. Se oli hyvä. Siinä oli hyvä pohja, niin kuin kivat täytteet, mutta toi puolukkahillo paistoi sieltä, tai se dominoi koko makukenttää, niin mä annoin sille 8. Se oli hyvä, mutta en kyllä välttämättä tilais uudestaan. Nyt on arvosanojen keskiarvo laskettu ja se oli niinkin korkea kuin 8,5 yleisarvosanaksi Le Bonnelle ja se on todella kova tulos. Saa nähdä, miten muut Kouvolan ja Kuusankosken pizzeriat pärjää tässä perjantain pizzatestissä. Ja ensi perjantaina uusi jakso. Voitte kommentteihin jättää ehdotuksia, että mikä pizzeria testataan ensi perjantaina tai mistä haetaan se halvin ja kallein pizza. Kiitos kun jaksoit katsoa tänne asti. Olen todella yllättynyt, että olet katsonut tämän videon loppuun. Laita kanava tilaukseen, niin tänne tulee loppujen lopuksi jotain järkevääkin sisältöä. Hei hei!